Siinä on molemmat sivuauringot. Sitten siellä pitäisi näkyä parry ja tsykki. Joo. Tuoppas vähän lähemmäs sitä siihen. Jotenkin, ei niin päin. Kauemmas itse asiassa. Jyrkemmäksi. Siitä. Noniin. Näkyy. Siinä on sivuauringot, parry, ylä tai ala ja tuolla. Toi nyt varmaan hykki sitten. Joo. Eli se on niinku alempi. Koska täällä on zeniitti. Niin aivan. Nyt jos sä pidät siinä. Niin siellä on horisonttirengas, joka on melkein täysi. Näin. Oho. Sitten mennään tälle puolelle. Pidä edelleen samassa. Siinä on niinku... Ei. Mä haluan tolle puolelle. No, vittu. Ei. Siis tossa on nyt jo nyt se niinku... Nyt on lamppu zeniitissä, sen takia tuo horisonttirengassa tollanen. Joo. Ja kun se hetkinen, se on ton varjon kohdaksi tästä alahorisonttirengas. Ei. Kahtuneen naama jumu. No ainakin... Miten sä olet? Joo. Kato, näkyy noista katuvaloistakin näkyy alasaudet. Onkohan on nyt alasaudeista? Ei kyllä oo. On kyllä nyt no vaikka niinku nää halot mitä me tässä nähdään, niin on niinku ton heijastuneen lampun haloja. Mikä skenaario mulla tässä on mielessä? No. Jos Nissanin omistaja kattelee ikkunasta, tilaa poliisit suoraan paikalle ja hetken päästä me ollaan poliisien kanssa täällä tälleen. Okei, koitetaan löytää ne mitä mä etin. Siinä on sivuaurinko. Ja kyllä tähän videolle jää. Tossa Täällä ottaa hinnan. Mitä? Täällä hinnan. No niin, sieltä näkyy. Siinä on sivuauringosta kameran suunnassa kello 3 on tapenkaari. Joo. Sitten siinä on parrenkaari näkyy erillään tosta renkaasta. Sen paikka vaihtelee riippuen, että miten mä menen tähän. Kuinka lähellä mä menen tota lasia. Ja sit tuolla näkyy vielä tsykki. Käännän tonne niin sanottuun zeniittiä kohti näin. Joo. Ja tuolla kokeillaan tällä. Eli missä me jäätiin? Siellä on sivuaurinko. Tuossa on parri. Tuolla on tsykki. Sitten siellä on tapenkaari näkyy parrista kello 1 suuntaan. Sivuauringosta kello 3. Ja siellä on ala-aurinkokaari. No, miten sä saanut näkymään? Se näkyy silmilläni selvästi. Tossa on ala-aurinkokaari. Se tulee kuitenkin, se tulee parreista. Miten tähän nyt saisi aurinkokaari? Tää kuulostaa aika tutulta tää videonaraatio. No kyllä se on niin. Se on kyllä nyt ala-aurinkokaari ihan varmasti tuolla. Joo, tässä se näkyy se risteen horisonttirenkaan just niinku kuuluukin. Näkyykö tässä tape? Mitäs tähän sais kerni? Näistä kyllä näy. Pitäisikö kokeilla tuolla tuulilasilla? Se näyttäisi kans aika lupaa. Kokeilla. Se näyttää vielä Se on siis se vaikea tulkitahan sit ihan ei, mut siis ulkopuolisella näyttää vielä paljon. Se on vähän kaareva, niin... Nyt mä näen jonkun kaaren tästä siitä. En mä tiedä, onko se sen parempi. Nyt on yläteippi on ihan siis aivan saman pieni. Onko? On. Pitäisikö se katsoa kauan? No niin, muuten onkin. Mutta ei pakka kamerassa. No on se nyt siellä, joo. Nyt jos saisikohan sinne 120. Vähän joku sen teipin muotoa.
No niin, toi kaari on nyt ala-aurinkokaari. Siis se mikä mä näen tässä Joo. koko ajan. Okei. Näin. Oho. Nyt joo, kato siinä toi horisonttirengas toi niinku tossa alempana ja ylhäällä. Niin toi kaareva. Joo, ja Joo. ylhäällä on ala-aurinkokaari. Ja nyt mä niinku tavallaan muutan auringon korkeutta näin, niin ne risteää tossa. Elikkä se on just se mitä me mietittiin heijastuksena. Niin ne oli pääkaksikko. Joo. Joo, näin siinä on autolla. Joo. Tästä varmaan siinä on parri noin. Näin. Tossa. Nyt on aurinko liian korkealla. Laskenko lamppu? Eikä, se ei vaikuta siihen juuri yhtään. No tästä voi lähteä nyt kyllä aika komeasti päin. Tää on siisti efekti. Nyt kun, mitäs muita haloja niitä on? Nyt kun nää ei oo niinku, tätä ei voi silleen ajatella samalla tavalla kuin tää ihan normaalia olisikaan semmoista näytelmää. Kun tää on se slice. Kato tossa. Näet sä toi horisonttirengas, toi niinku toi kaareva. Joo. Siis näin päin menee ala-aurinkokaari. Ne saa niinku... Ai saakeli kun menee nätisti. Joo. Tällä puolella. Tässä on varmaan noin niinku samat jutut, joo. Näyttääpäs niin, että siinä on tsykki ja nyt se niinku, se menee niinku, vaihtuu toi korkeus. Se tulee tommonen tiukempi ympyrä. Mikäs toi sitten on, jos mulla on Heikka, kuopas vähän alemmaksi. 22 Kuvaa menee niinku tuolla. nepit seniittiä kohti. Tänne. Ihan läheltä. Muikea. Tuolla on Ei parri. tukku Jerni. Ei oo. Sitä mä ajattelin jossain siihen. Perne pitäis olla kolmiakin. Hyvin muuten näkyy toi tosta ihan läheltä se halomuoto. Niin näkyy. Tää on vähän niinku... Tälleen kun liikuttaa nopeasti, niin se on niinku pistäis Monte Carlolla lisää säteitä. Siellä on parri. Ei tullut tyhjä keikki. No tuolla nyt. Tuolla näkyy. Tuolla on mun mielestä tape. Näkyis niinku jossain tossa. Näkyy kyllä huono. Liian vähän kiteitä. Ja siellä on ala-aurinko. Ei oo, kun toi on nyt taas. Toi on horisonttirengas. Nyt mä hävitin sen. Katsotaan nyt uudestaan. Siellä on nyt meidän aurinko. Siinä on sivuaurinko ja horisonttirengas lähtee näin. Sinne ihan loppuun asti. Noin. Tää ei nyt vaan kerro kauheasti kyllä. Onks toi nyt taas HR tää? Joo. Tässä ei näy ala-aurinkokaarta, kun se on tuolla takana se lamppu. En kyllä tiedä miksi. Siinä on Mikäs nyt... tonne tulee sitten? Ootas nyt, tossa on parri. Yläteippi. Joo, sitä mä yritän kuvata. Joo. Se ei vaan näy tossa kovin. Nyt näkyy tossa niinku keskellä kuvaa tape. Näin. Joo, nyt se näkyy se tapekin. Koitellaan, saisiko se vähän lähempää. Mut siis jos tulee tänne kattoon, niin mulla on nyt siis 22 tosi kaunis pärry. Sykki on tässä, sivuaurinko ja HR on tuolla. Jos mä painan tänne, niin alateippi syttyy tonne. Tosi nätisti. Katsotaan sitä. Niin tonne ihan nurkkaan. Joo. Melkein niinku lasisuuntaista tarvitsee. Ai alateippi. Ja se on se mitä me katsottiin. Se on tästä sittenkin ihan hyvä listan taivaanvahti. Jos mä tuun siihen väliin. Nyt näkyy tuollakin. Näkyy se toinen tape täällä. No kato tossa. Katos tätä videoa. Siinä on 22 ja parri sen päällä. Joo. 22 on vaan tommonen ihan juu. pieni. Nyt katsopas täältä, niin saat sen Sanoissa on mittarit siirretty.
Niin tuli mieleen, että toinen missä just tuolla. Joo. Tännekin. Nyt tuolta tuli. Tuossa on nyt okei. Siis, Joo, toi on. Se olisi mä tiedä kumpi se on. siis jos mä nostan, niin nyt mä näen sen aurinkokaaren. Otatko mä näen, että kumpi se on? Joo. Eli, Ja mä näen nyt ikään kuin HR:n 2 kertaa. eikö se on siinä on toi ala-aurinkokaari. Riippuen vähän miten sä laitat, niin se mikä heiluu siinä paljon herkemmin niin on. Oi mikä ei, nyt on komeet sivuauringot täällä. Se on horisonttirinnas. Okei. Minkä takia mä näen aurinkokaaria 2? Et sä näe niin? Eiku. Näinpäs. Niin muuten näet. Oi vittu se on. Ota mä. On niinku itsensä kanssa rinnakkain. Joo, mä tiedän siis. Ota nyt. No, ei. Siis mä tiedän mikä se on. Mä oon nähnyt noita simulaatioita. Se on... Ei vittu, mitä se on? Onks tää toi? Näkyykö se videolla? Kato, siis tiedätkö mistä me puhutaan? En luultavasti. No katoppa silmään, sä et näe sitä varmaan Joo, videolla. näen. Ots mä otan... On se johtuu tuon lasiheijastuksesta. Mä luulen, että se näkyy tossa. Näkyy videolla. Näkyy se tossa. Lauri. Mitkä asetukset tällä hetkellä puolestaan? Niin kuin tässä on vittu karttia. Ei oo niin. Niin näkyy se tässä videossa. Jop. Näkyy videossa, tossa. Nyt. Joo. Saat sä pidä sitä paikallaan. Niin saat sä käännettyä sitä, tai siis kuvattua sitä videoa silleen, että se niinku halo pysyy mahdollisimman paikallaan. Silleen, että vois niitä frameja. Otapa uudestaan tarkemmin. Tuota näkyy huonommin tuo halo kuin tarkentaa. Mut kyllä se erottuu tuosta se 20. Mulla ei ole aavistustakaan mitä mä kuvailen tänne, että joku voi selittää sen mulle. Se on tuolla niinku vasta-aurinkopisteessä, paitsi että se onkin alavasta-aurinkopiste. Se ei muuten ookaan. Ei vittu. Ei. Liian 6 kohdalla jotakin. Nää on tätä. Peruskauraa. Niin, mutta sielläpäs pyri tänne päin. Näkyy julman kirkkaana äsken se tapa. Nyt tästä. No, se on tossa. Pidä paikalla. Se olisi semmosen hyvän tapin. Mä nyt meinaa saada sitä tapaa kyllä kovin helposti tähän videolle. Mutta siis tää on nyt... Joo, siis kun toi on ihan siis on oltava ala-aurinkokaari, koska toi käyttäytyy niinku normaali aurinko, toi heijastus. Joo. Ja toi ala-aurinkokaari, joka menee tossa, jotenkin näkyy, niin se osoittaa tonne, niinku osoittaa jotenkin, näkyykö se tässä, että se tulisi niinku täältä näin ja tekisi ristin tonne lampun kohdalta, joka on itse asiassa niinku nyt ala-aurinko tälle displaylle. Niin joo, aivan. Lampu on ala-aurinkopiste. Lasilla, joka on kaareva. Onko aina se nyt vaan vähän... Nyt se näkyy se tapeen taas täällä.